oli oikein jännittävää, kun näin hirveän suuri määrä yleisöä. Ja minun tapaa teki ensimmäiseksi selittämään asiakas. No niin, katsotaan. Mä luultavasti tulen tekemään enemmän kysymyksiä kuin antamaan vastauksia, mutta jos ei ole kysymystä, niin ei ainakaan saa vastausta. Näinhän se on. No niin. Joo, se näkyy tuolla näkyy. Mä olen mun osoitteeni voi olla eri paikoissa erilainen. Mä Helsingin yliopistossa teen mikrobiologiaa ja Aalto-yliopistolla teen rakennustekniikkaa ja tällä hetkellä automaatiotekniikkaa. Mä olen ollut molemmissa paikoissa ja sen takia mulla on milloin mikäkin osoite. Tässäkin ohjelmassa luki vissi pelkkä Aalto-yliopisto. Nyt tänään mä haluaisin esittää sellaisia asioita, joita en ole aikaisemmin missään isossa yleisövoimassa esittänyt, koska niitä olen tutkinut tässä viimeiset 10 vuotta aika sitkeästi ja päässyt hyvin hitaasti eteenpäin. Ensinnäkin se, että miten ihminen altistuu. Sisäilmaahan tutkitaan valtavan paljon Suomessa ja siihen upotetaan suuri määrä rahaa ja eduskunta on teettänyt siitä varsinaisen selvityksen ja sitten on tehnyt vielä lausuntoja ja päädytään aina niihin samoihin vanhoihin, että on korjausvelkaa ja on kiire ja on siivottu huonosti ja mitä nyt muut selitykset on. Esimerkiksi Hämeenkylän koulussa, mitä tutkin viime talvena innokkaasti, niin sielläkin näin sellaisen lausunnon jostakin tutkimuksesta, jonka joku muu oli konsultti vielä aikaisemmin, jossa kehotettiin siivoamaan enemmän. Ja kun mun kaikki tutkimusten jälkeen tilanne oli se, että siellä siivotaan liikaa ja käytetään liikaa kemikaaleja. Ja mikrobit on tapettu melkein viimeisen kerran, kaikki muut paitsi myrkyntuotteet, bakteerit on tapettu kokonaan. Eli kyllä siellä on siivottu. Asia ei ole näin yksinkertainen. Sen takia muutama sana tästä, että onko tämä se tikku? Nyt vahingossa tuli. Täytyy vähän kauketella. Mitä kautta ihminen on kaikkein, mitä kautta ihminen ylipäätään voi altistua sisätiloille, niin että hän sairastuu siitä. Se voi tapahtua keuhkojen kautta, se voi tapahtua ihon kautta, ruoansulatuskanavan kautta ja silmien kautta. Nämä on ne tavallisimmat paikat, missä ihminen voi saada sellaisen vaurioon, johon liittyy mikrobeja tai kemikaaleja. Ja ykkönen ilman muuta on keuhkot, koska keuhkot on se suurin pinta-ala. Meillä on 70 neliömetriä pinta-alaa siellä, kun keuhkojen kaikki ne rakkumat lasketaan yhteen, se on joku anatomitehnikki. Se on valtavan suuri pinta-ala ja sitten se on lisäksi hyvin haavoittuva pinta-ala, se on hyvin ohut. Se on yhden solun paksuinen kerros siellä keuhkorakkuessa eli alveolissa. Ja ne loput on vain sitten sitä runkoputkea. Sitten toiseksi tärkein pinta on ihonpinta. Sitä on 4 metriä tai 2 riippuu vähän siitä, kuinka pulskia olemme. Ja lapsilla tietysti vähemmän kuin aikuisilla. Mutta siitä osaksi peitetään osaksi vaatteilla, että se altistuminen on vähäisempää. Ja vaatteilla voi myöskin ehkäistä altistumista, ainakin jos ne pesee sitten. Ruoansulatuskanava. Hyvin monet esimerkiksi viranomaistaholla tuijottaa LD50-arvoa, letaal 50. Eli se tarkoittaa sitä, että jos tuon syö, niin paljonko pitää ottaa, että kuolee. No ensinnäkin eihän meidän tarvitse saada niin paljon myrkkyjä, että me kuollaan, eikä se ole mikään mittari. Se on, ja toiseksi niin ruoansuojatuskanava, meillä on se kaikkein vahvin. Se on se meidän vahvin paikka. Se kestää melkein määrättömästi. On joitakin isompia kyllä, joita se ei kestä, ja sitten tulee stimuliaaleja ja muuta. Mutta suurinta osaa mikrobeista kestää oikein loistavasti ja myöskin kemikaaleja. EU:ssa se on huomioitu direktiivissä, jossa puhutaan myrkyllisyydestä, ja silloin lähinnä kysymys biosidilainsäädäntö, jossa puhutaan myrkyllisyydestä, niin siinä määrätään se 3. taulukossa, se on
siellä nähdään, että myrkyllisyys riippuu siitä, mitä kautta ihminen altistuu. Jos altistuu suun kautta, syömällä tai juomalla, niin 100%-1000% siitä määrästä riittää, jos altistuu johonkin keuhkojen kautta. Eli me olemme keuhkojen kautta, sen tietää EU-komissiokin, ja pitäisi meidän kaikkien tietää, koska se on myös Suomessa lainvoimainen tämä direktiivi. REACH, CRP-direktiivi. Että keuhkojen kautta riittää prosentti tai promille siitä annoksesta, mikä syötynä vasta aiheutus meille jonkinnäköisen vaivan. Silmät on hyvin herkkä, mutta se on onneksi pieni ja sitä voi vähän suojatakin laserilla silmällä, siellä ei vähän muilla. Silmät on hyvin herkkä. Meidän silmän pinnassa on sarveskalvo peittää 1 sormun paksuinen kerros, joka huolehtii sitä, että silmän luovi voi mennä kiinni ja sarveskalvo pysyy varoittavana. Sen takia se on hyvin herkkä. 1 sormun paksuinen kerros. Nyt sitten niihin keuhkoihin. Tässä on kuva keuhkon epiteelipinnasta. Täällä on se keuhkon pintasolukko. Siinä on päällä keuhkoputkessa, siinä on päällä. Keuhkoputkessa alveolle tuosta erikseen tulee seuraavassa kuvassa rakkula. Siinä on hyvin paljon, siinä on sellaisia soluja, joilla on ripset, kiljat. Ne seisoo siellä pystyssä ja niissä on noin 100 tai 200 kiljaa, eli ripsit, ne suomeksi sanoo, jokaisessa solussa. Ja ne liikkuvat koko ajan tässä nesteessä, jota se keuhkoputken pinta itse on siihen erittänyt. Se on aika matala viskoottista liettä. Se soutaa siinä ja soutaa aina samaan suuntaan. Tässä on ne ripset, näkyy tuolla. Tämän kerroksen päällä on kerros tankeampaa limaa. Senkin on keuhkoputket itse tuottaneet sinne. Ja siinä on siis aika tankea lautta tämän vilkkaasti liikkuvan lautan päällä. Ja se on hyvin tarkoituksenmukaista. Nimittäin nämä ripset, kun suottavat tuonne päin koko ajan, niin ne siirtää tätä lauttaa ylöspäin. Ja siinä on tietysti töitä, kun se on jossakin keuhkoputken jossakin osassa, niin pitäisi soutaa sitä ylöspäin. Miksi ylöspäin? No siksi, että jos tuohon kerrokseen tarttuu, ja totta kai siihen tarttuu pölyä ja kaikenlaisia hiukkasia, niin ne pitää hoitaa pois keuhkoista. Niitä ei saa antaa mennä sinne keuhkorakkulaan. Ja mitä pienempiä hiukkasia, niin sen pahempi. Ne haittaa sitten enemmän siellä keuhkorakkulassa, jos ne pääsee sinne asti. Siellä nimittäin on taaskin vain yhden ainoan solukerros vastassa, joka on siis hyvin haavoittava. Keuhkorakkulassa ei oikeastaan minkäänlaista puolustusta sitten enää puolella siellä syvällä. Ainoastaan makrofaagit, jotka voivat tulla sinne verenkierron kautta, tulla sen keuhkorakkulan läpi sinne rakkulaan putsaamaan keuhkorakkulaan. Mutta sillä ei ole mitään omaa puolustusta. Mutta keuhkoputkilla on. Ja se on nämä ripsekkäät solut, jotka tässä soutaa koko ajan. Tätä lauttaa, jonka sitten se on niin kuin kärpäsliina, kärpästauko voisi sanoa tuossa päällä. Siihen tarttuu kaikenlainen roina, mitä me sisään hengitämme. Ja siihen nostetaan tänne ylös nieluun, ja meillä on se refleksi, kun se tulee tänne nieluun, niin me nielaisemme sen. Ja se menee suoleen. Ja sitten se on se ihan oikea paikka. Suolisto on meillä hyvin vankka, siellä on mikrobeja töissä, miljardeittain, ja siellä on myöskin monenlaisia ensyymejä, jotka aiheuttaa monenlaisia asioita. Se on turvallisin paikka, mihin se voidaan lähettää. Sitten tuossa on ne ripsien kaavakuvia. Ja nämä piirretty tuohon, että ne menee aina samaan suuntaan. Ne on hyvin pieniä. Nämä kerrokset on hyvin ohuita, eli tuommoista suurin luokkaa 100 millimetriä nämä limakerrokset. Ei niihin paljon pölyä maata. Sitten tullaan se keuhkorakkulaan. Meillä on ne isot keuhkoputket, sitten meille tulee ne rakkulan ääreen. Rakkulan on pienet keuhkoputket. Ne on jo sellaisia mikrometrin tai jonkun
6 mikrometrin laajuisia, eli puhutaan jo tuhannesista millimetreistä. Isoista keuhkoputkista siis roina saadaan sulittua ylös, mutta niistä pienistä keuhkoputkista siellä ei enää ole näitä ripsiä, ja varsinkaan siellä keuhkorakkulassa ei ole yhtään ripsiä. Eli on tärkeää, että nämä ripsit tekee työtä siellä keuhkoputkissa ennen kuin se ilma on siellä keuhkorakkulassa. Siellä sen keuhkorakkulan tehtävä on kaasuvaihto. Se purkaa hiilidioksidia ulos ja nappaa happea sisään ja laittaa sen verenkiertoon. Ja tuossa on verisuonet, ne on hyvin verisuonetettuja. Eikö sinun tehdä näyttää? Joo. On hyvin verisuonetettuja nämä keuhkorakkulat. Tässä tulee hiilidioksidia sisältävä veri sinne rakkulaan, joka päästää sen ulos ja sitten ottaa hapettuneen veren takaisin ja vie sen sydämeen, joka sitten pomppaa sen meidän kroppaan. Tämä systeemi toimii aika hienosti, mutta tämä systeemin puolustusjärjestelmä ei toimi kaasuille. Kaasut toimii hiukkasille hyvin, mutta ei kaasuille. Ja kaasut, jotka me hengitämme, ne joutuu sinne rakkulaan. Ja jos ne imeytyvät sieltä verenkiertoon, niin sille ei sitten enää mahda mitään, sitten on verenkierrossa. Ja meillä rikkivedellä käy juuri näin. Se menee saamaan nopeasti verenkiertoon sitten keuhkorakkulasta. Ja myöskään nesteille tässä ei voi mitään. Nestemäiset, siis jos ilmassa on vesihöyryä, se on ihan jees, koska sen kanssa meidän keuhkot on ihan sinuja. Siellä itse asiassa sehän on vesihöyrykylästämä koko keuhkot. Mutta jos siellä on muunlaisia höyryjä tai sitten vesihöyryn liuenneita, myrkyllisiä aineita, ja tämä on sellainen asia, joka on ihan arkipäivää. Siellä on niitä paljon. Näytän kohta minkälaisia klikkaita on. Niin silloin tämä systeemi ei toimi. Se ei pysty työntämään nestettä sinne nieluun, ainoastaan hiukkasia. Eli nesteaerosolit on meille vaarallisia. Se lukee myöskin siellä EU-direktiivissä. Siinä on merkitty, että kaasuina saatu aine on vaarallisin ja sitten sumuna saatu aine on ihan yhtä vaarallista. Sen sijaan hiukkasina saatu on jo paljon vähemmän vaarallista, koska meidän puolustusjärjestelmät auttaa siinä sentään jonkin verran. Mutta kaasuna ja nestepisaroina saadut haitalliset aineet ovat todella sitten haitallisia. Ne voivat aiheuttaa sinne pienen keuhkoputkeen tai keuhkorakkulaan alveolukseen sen, että ne solut vammautuu ja vammautuminen taas johtaa siihen, että siihen tulee arpikudos ja arpikudos ei enää vaihda happea ja meidän hapenottokyky sitten vähenee. Ja se näkyy sitten siinä, että hengästetään ennen kuin esimerkiksi neuroterapeutisia pääsee tänne, kun hapenottokyky ei riitä. Niin, siinä, mistä niitä haittaa nyt sitten tulee? Mikrobiologista olen joskus puhunutkin, varmaan osa teistä yleisöstä on ollut, olen mikrobiologian professori 25 vuotta. Mutta nyt mä haluaisin puhua kemiallisista aineista. Olen nyt nähnyt riittävän paljon rakennuksia, toimistoja, koululuokkia, joissa ongelma ei ole home. Niitä sanotaan homekouluiksi, mutta siellä on hometta ollut tavattoman vähän. Esimerkiksi Helsingissä ja Vantaalla on tämmöisiä kouluja. Sitten ongelmana on se, että se mitä mikrobeja siellä on, niin ne on aika ikäviä mikrobeja. Sellaiset tavanomaiset koko ajan tulee ulkoa ilmaa, se tuodaan ilmavaihtokoneelle, sitten se muodotetaan luokkiin tai toimistoihin. Ja siinä matkan varrella se muuttuu aivan dramaattisesti. Siitä katoaa bakteerit, siitä katoaa kiltit metsähomeet ja siellä on pelkkiä myrkyntuottajia. Tämmöisiä kouluja meillä on paljon. Kuka ne tappaa? Siellä on siis jossakin murhamies. No se murhamies on tietysti kemikaalit. Koska ei ne nälkään kuole eikä kuivuuteen siellä sisätiloissa.
Sisätiloihin jäävät tai rakenteisiin jäävät elämään ne mikrobit, joille sopii se ympäristö, jonka me olemme sinne tuottaneet. Mä justiin luin eilen illalla Ilkka Hanskin postumista julkaistun. Hän oli biodiversiteettitutkija, meidän kansainvälisesti tunnettu tutkija. Ja hän on tutkinut evoluutiota ja eliöiden diversiteetin monimuotoisuuden köyhtymistä. Ja lausui siinä lopullisena mielipiteenä, koska sitten hän puoli, että se ympäristö on, me muokkaamme sitä ympäristöä ja sen seurauksena se tulee ne eliöt, jotka siellä pärjää. Ja jos se on hankala ympäristö, niin niitä eliöitä ei ole niin kovin montaa lajia, mutta ne ovat sitten kuitenkin, niillä on silloin tilaa ja ne tekee paljon jälkeläisiä, koska ei ole kilpailua. Juuri näin on käynyt meidän rakennuksissa. Siellä on monissa rakennuksissa sellaiset olot, että siellä pärjää vain ihan muutamat. Ja ne sitten juhlivat siellä ja tuottavat myrkkyä. Kyllä se toksiiniasia on ihan totta. Mutta ne eivät tule sieltä metsästä. Aika harvat niistäkään, jotka homesairaalasta kärsii, niin metsäkävelyllä tulee sairaaksi. On sitäkin. Ja onhan maataloudessa haitallisia homeita. Mutta se johtuu silloin siitä yksipuolisesta ympäristöstä. Eli me teemme sellaisen ympäristön, jossa pärjää vääränlaiset mikrobit. Meidän terveytemme kannalta katsottuna vääränlaiset mikrobit. Sitten mä haluaisin ottaa ihan ensimmäisenä tämän rikkivedyn. Rikkivety on kaasu, O2S. Se on hyvin rasvaliukoinen kaasu. Ja mä olen aika monessa rakennuksessa, jossa ihmiset voi huonosti, niin arvailu, että täällä voisi olla rikkivetyongelma. Ja nyt mä olen viimeisen vuoden aikana päässyt mittaamaan sitä. Ja todennut, että siellä oikeasti oli rikkivetyongelma. Rikkivedyllä on olemassa vain tämmöiset viitearvot työterveyslaitoksella työpaikoille, esimerkiksi kaivoksille ja sitten sellulosateollisuuteen ja sellaisiin työpaikkoihin, missä rikkivetyä muodostuu reippaasti. Niillä on viitearvot, mutta asunnoille, kouluille, toimistoille, missä ei tehdä mitään kemiallista työtä, niille ei ole mitään viitearvoja, mutta ne löytyy kuin kirjallisuudesta. USA:ssa on viranomaisraportti, aivan erinomainen raportti valmistelu 2014, rikkivedyn toksikologinen profiili. Ja siellä puhutaan sitten sellaisista pitoisuuksista kuin 0,003 tai 0,005 ppm rikkivetyä, jotka aiheuttavat kroonisessa altistuksessa terveyden horjumisen. Ja sitä ei ole otettu aikoinaan vakavasti edes, mutta nyt viimeisen 10 vuoden aikana on pidetty, että ne ihmiset on luulosairaita, että kun ne vähän haistaa jotain, niin sitten ne tulee pimeäksi. Sellaiset pitoisuudet rikkivetyä ei edes haise, nämä pitoisuudet. Vaikka kuinka tarkka nenä olisi, niin niitä ei voi haistaa. Mutta ne aiheuttavat meidän elimistössämme sekasorron, koska rikkivety onkin osoittautunut neurotransmitteriksi. Se on meidän hermoston yksi säätelyjärjestelmän osa ja se toimii nimenomaan matalilla pitoisuuksilla. Solussa muodostuu yhtäkkiä pieni pölämys rikkivetyä, joka menee salamana läpi solusta toiseen. Sille solukalvot ei mikään este. Se sukeltaa nanosekunneissa solusta toiseen ja millisekunneissa esimerkiksi keuhkoista verenkiertoon, siis 1/1000 sekunnista. Se on hyvin vikkelä molekyyli ja menee kaikkien biologisten kalvojen läpi, menee myös aivoihin. Ja sitten solussa on ensyymit, jotka sammuttaa sen, sitä tehdään ja puretaan, se on jatkuva syke. Nyt sitten, jos me hengitämme hengitysilmassa jonkun pitoisuuden tätä samaista ainetta, se menee salamana meidän keuhkoista läpi verenkiertoon, se menee kaikki meidän elimiimme, niin se sotkee sen sääntelyjärjestyksen. Ja se selittää ne oireet, joita ihmisille tulee. Ne on pääosin neurologisia oireita, jonkun verran myöskin silmäoireita. Ja sitten tällaisia, että ei muista
mitä olin tekemässä, jotka on neurologisia oireita. Levotonta nukkumasta ja sen sellaista. Suomessa tutkittiin ansiokkaasti 80- ja 90-luvulla rikkivedyn biologisia vaikutuksia sellutehtaiden ympäristössä, mutta ja on tässäkin raportissa niitä julkaisuja ahkerasti siteerattu, koska siinä oli sillä tavalla, että talon sisällä oli sama pitoisuus kuin ulkona, se tuli siis ulkoa. Mutta nyt mä puhun ne, mitä mä tänään mainitsin kouluista ja toimistoista, niin ne on siellä muodostuneet, ei ne tule ulkoa. Ulkoilman pitoisuus on Helsingissäkin ja varmaan täällä Turussakin suuruusluokkaa, ei ne ulkoilmasta tule. On semmoinen kuin minimal risk level on määritetty USA:ssa, USA:n terveysviranomaisen toimesta. Ja se tarkoittaa sitä pitoisuutta, jonka ihminen kestää kroonisesti tai puolikroonisesti, siis pitkähköjä aikoja. Ei niin kuin mitään mistä tunnin altistuksesta kysymys, vaan päivistä tai viikoista. Niin kuin kouluissa ja toimistossa sitten onkin ja asuntoissa. Niin, mikä se pitoisuus on? Ja siellä on niitä pitoisuusarvoja, ne on juuri ne, mitä mä äsken näytin tuolla. Suomessa ei ole tämmöistä. Sisäilmayhdistyksen koko vuosikokouksessa keskusteltiin uusista sisäilmaparametreista, ja mä olen sen yhdistyksen jäsen ollut viimeiset 25 vuotta. Ja mä tein ensimmäisen kerran tänä vuonna ehdotuksen, mitä sisäilmayhdistyksen pitäisi tehdä, mutta ei se kilpailu. Mä en osannut sitä lopata hyvin. Mä ehdotin, että rikkivedylle tulisi viitearvo, että se pitäisi saada aikaiseksi sisäilman rikkivedylle. Mutta ehkä sitten tulee jotain toisena vuonna. Tietysti STM-ministeriö pitäisi ajatella tätä asiaa. Kaikennäköisiä oireita ihmisillä, muun muassa suomalaisten julkaisema tutkimus keskenverrausta oli oikein mielenkiintoinen. Tuli tehty työ Valkeakoskella. Tässä on USA:ssa tehty tutkimus asuntojen sisäilmasta. Ja siinä nämä tutkijat olivat käyttäneet metallikeräimiä. Rikkivety on kaasu ja se reagoi hanakasti metallien kanssa, erityisesti kuparin ja myöskin hopean kanssa. He panivat tämmöisiä keräimiä asuntoihin ja tässä on pantu sitten se sulfiditummumisen aste niissä asunnoissa, joissa ihmiset valitti terveyshaittaoireita ja sitten niitä, joissa ne ei valittaneet. Siinä näkyy selvästi, että suuri osa näistä asunnoista, joissa valitettiin terveyshaittaoireita, siellä todellakin oli sisäilmassa liikkivetyä. Ja tuossa on tuo tilastollinen tarkastelussa olevasta aineistosta. Minä vähän apinoin tätä ja rakentelin itsekin sitten tämmöiset kabineet. Liikkivetyähän tietysti teollisuudesta tulee ja maatiloillahan se on ongelma, kun sitä tulee lietopaikoissa. Mutta aina tulee varmaan kohta. Tässä on artikkeli siitä, kaksi fyysikkoa, jotka laskivat teoreettiset perusteet sille, miksi liikkivety todellakin pystyy niin salaman nopeasti kulkeutumaan solusta toiseen ja venenkierron kautta. Ja sama niin sekunnin sisällä siitä, kun mä vetänyt sen hengensä, niin se oli jo ajoissa. Niin nopea ei mikään muu molekyyli. Ja tuossa on tehnyt eksperimenttejä. Ei sitä nyt tarvitse tässä funtsiin, että miten se on tehnyt. Mä olin hyvin onnellinen, että mä luentoin sitä, tuli hyvät tieteelliset perustelut. No niin, tässä on tuloksia niistä mun itse rakentamista sulfidikeräimistä. Tässä on tavallinen elektronmikroskooppiin menevä nappi, tuollainen alumiininappi, ja mä olen laittanut siihen pätkän hopealankaa ja kuparilankaa. Ja esikokeet tehtiin Elisa Aattelan kanssa. Hänellä oli vanhalta taiteilijauraltaan hopea- ja kuparilankaa olemassa ja hänen kohteissaan kokeiltiin ja todettiin, että se toimii. Niin mä sitten askartelin tämmöisiä, koska nyt kun näkee, että se on tumma, kupari tummuu, niin sehän voisi olla tietystikin myöskin rappia. Kuparioksidi on tumma. Eikä ihmisen silmä, ainakaan minun silmä, erota sitä, onko se kuparioksidi vai onko se kuparisulfidia, vaan minun täytyy katsoa se elektronmikroskoopilla EDS:llä ja ottaa siitä energiaspektri. Ja niin mä oon tehnyt. Ja tuolla näette niitä
Ja siinä näkyy tuo rikin piikki niissä kohteissa, joissa tuo on ollut aika on ollut 2 viikkoa toisissa ja 4 viikkoa toisissa ja jossakin vähän kauemminkin. Se on siis keräin, se ei ole mikään sensuuri, se on keräin. Ja siinä nähtiin aika selvästi, mulla on ollut 60 keräintä tämän viimeisen vuoden aikana. Vähän erilaisia versioita, mutta kuitenkin 60 suunnilleen. Ja aika hyvin osuu se, että valituskohteissa, sisäilmavalituskohteissa aika usein on rikkivetty. Ei aina, mutta aika usein. Eli se on Suomessa varmasti yksi tärkeä tekijä. No niin, sitten kun sopii kysyä, no mistä se rikkivety nyt sitten tulee? Että, niin kuin helpoin vastaus siihen on, että kipsistä tietysti. Yhdestä 4-metristä kipsilevyä, joka on siis kalsiumsulfaattia, niin kun sen antaa mikrobien ruoaksi bakteerien, että se on tämän SRP-bakteeriksi, koska ne ovat sulfaattia pelkistäviä bakteereita, ne eivät ole homeita, ne ovat bakteereita. Hapettomissa oloissa ne käyttävät hyväksi sitä taitoa, että ne voivat käyttää hengitykseen sulfaattia, ottaa siitä ne hapet. Ne on ainutlaatuinen mikrobiryhmä. Niitä on hyvin yleisesti. Niitä on maaperässä pilvin pimein ja niitä on meressä ja järvisedimenteissä ja suossa hoitu ja niin poispäin. Hyvin yleisiä bakteereita, mutta ne toimivat vain hapettomissa oloissa. Eli jos rakennuksessa on hapettomia oloja ja siellä on kipsiä, no semmoista löytyy aika nopeasti, kun sisäpuolelle pantu höyrysulku ja ilmansulkumuovit ja ulkopuolelle samanlaiset, niin sinne väliin tulee sitten ajan mittaan pullittumaton hapeton olosuhde, koska mikrobit syö sen hapen pois, mitä siellä on, ja sitten se on sitten hapeton sen jälkeen. Ja silloin lähtee sulfaatin pelkisteet toimimaan. Ja ne tuottaa rikkivetyä. Rikkivety tulee, mä sanoin äsken, että se tulee ihmisen ihon ja limakaavojen läpi salamana, siis millisekunneissa. Se tulee myöskin muovien läpi. Se on rasvalintuinen kaasussa, tulee salamana muovien läpi. Sen nämä USA-laiset fyysikot myöskin laskivat ja osoittivat. Niin tässä on näitä tutkimuksia siitä, minkälaisia tuo Hemmingin ja Niemen tutkimus, joka oli aika mielenkiintoinen. Mitä rikkivety aiheuttaa? No niin, sitten. Tässä on mielenkiintoista. Mä rupesin etsimään, että eikö tosiaan ole Suomessa mitään raja-arvoja rikkivetylle. No oli ihan sellainen. Se oli minun edustamani tieteen ala, nämä maatalousmetsätieteellisen tiedekunnan professori ollut viimeiset 20 vuotta. Niin maa- ja metsätalousministeriö oli ajatellut asiaa. Ja se ajatellut asetuksen, että lehmien tiloissa ei saa olla rikkivetyä korkeintaan, ja sitäkin saa olla puoli pienemmällä, mutta sitäkään ei kovin kauan yhteen mittaan. Siis lehmät ovat suojeltuja. Se on tietysti tullut rahapussin kautta, koska kun lehmä voi huonosti, niin ei se lypsäkään hyvin. Se näkyy heti maitovitoissa. Mutta jos päiväkotiin lapset voivat huonosti, niin sitä ei huomata mitenkään. Eikä Esteellä tämä on kysynyt sitä Kajari Kiinsan, että pitäisi saada rikkivety viitearvoon, niin hän sanoi, että miksi? Että eihän siitä mitään haittaa ole. No ei, hänen mielestä ehkä, mutta minun mielestä on haittaa siitä, että lapset haistelee neurologista myrkyä koko päivän. Mutta sitten kuitenkin lehmillä nyt on, että hänen tulee voimme muuttaa navettaan. Tässä on nyt vaan koottuna, jos teille jaetaan tätä sovelluksen kautta. Siinä on rikkivedellä 92 kirjallisia ominaisuuksia, joiden takia se on niin mielenkiintoinen molekyyli. Sitten rikkivedellä on toinenkin riski. Nimittäin kipsilevy, kun menet ostamaan kaupasta tai tilaat sen rakennusliikkeeseen, niin kun tutkitsee, mitä siinä on muuta kuin kipsiä. No, sen molemmin puolin on yleensä kartottia tai paperia, ja sitten siinä on usein muovi. Mutta siellä on muutakin. Siellä on nimittäin myrkkytuottajia mikrobeja. Tanskalaiset tutkijat minäkin olen kyllä huomannut, Maria Andersson on onneksi osoittanutkin, ja se on ollut sisäilmasta seminaarissa meidän julkaisunakin tässä 3 vuotta sitten. Mutta me ei erityisesti kansainvälisesti julkaista, ja niitä nyt sitten tanskalaiset teknisen yliopiston tutkijat ovat
olivat julkaisseet ihan tänä vuonna artikkelin, jossa he osoittivat, että myrkkytuotteja mikrobeja ei tarvitse ollenkaan niin etsiä mistä näitä kipsilykyssä, niitä on oikein riittävästi ja paljon. Ja ne lähtee heti kasvamaan, kun se kipsilyky kastumasta ja nurkasta. Ja se joku nurkka voi olla esimerkiksi sulfaattipöksien ja bakteerien hengitys. Nehän hengittävät vesivyöhyä siinä kuin mekin. Ja jos se on muovit rakenteen takana, niin silloin se vesi ihan pois. Sitä kartanoimekin löytyy kipsilevystä paljon, mekin on nähty sitä. Ja tuossa katsottu kipsilevyä elektronmikroskoopissa, ne eivät vaan siellä näkyy aspergillukset. Niitä on siellä todella paljon, niin paljon, että tässä ihan sokeaksi katsoo, että se on täynnä aspergilluksia. Eli mikrobit ovat siellä, ja on vielä myrkytuottavia kantojakin. USA:ssa tutkijat on pistäneet erilaisia tilastoja vierekkäin ja havainneet, että sellaiset asunnot, omakotitalot, joissa on paljon kipsiä seinissä, niin siellä sairastetaan paljon astmaa. Tietysti voi kysyä, että no, se on sama asia kuin, että ihmisiä hukkuu keväisin ja ihmiset syövät jäätelöä keväisin, että se nyt johtuukin sitten jäätelöstä. Se hukkuminen on onnettomuus, mutta ei se ihan niin ole. Mutta tietysti tämä asia täytyy tarkemmin tutkia, mutta ne on tehneet koko USA:ssahan tätä NN-arvoa, eli rakennuksia nopeasti paljon, niillä oli 1 000 000. Tutki vain rakennusvuoden ja katsoivat piirutuksia, että mitä siellä on, kuinka paljon, montako tonnia kipsiä oli rakennuksessa, ja se korreloi hyvin. Ja ne ehdottivat jopa, että astmapotilaat voisi etsiä katsomalla rakennuspiiruksia, että pistää tietokoneeseen, sieltähän ne löytyy. Ne on ne talot, joissa on kipsiä, joissa ne käyvät onkin. Se on julkaistu kanssa juuri. Sitten haitallisia mikrobia on muuallakin rakennusmateriaalissa, niitä on kaikissa paikoissa. Rakennusmateriaalit ovat aivan täynnä näitä oikein hiljettäviä mikrobeja. Mä luulen, että ne hiljettävyys on siinä, että rakennusmateriaaliin pannaan paljon biosiineja. Ja se tietysti valikoitsee sitten sen, että ketä siellä enää pärjää. Ja nyt kun mä oon katsonut meidän tuloksia, että minkälaisia homeita ja toksidituotteja tai sitten ei ole missäkin paikassa, ja mikä on tilojen myrkyllisyys, niin siinä on vinhan korrelaatio. Rakennuksissa, joissa on käytetty biosiineja, niin useimmat biosiidit aiheuttavat oksidatiivisen stressin. Nyt on ihminen kuolee oksidatiivisen stressin tai ainakin sydänkohtaukseen tai aivohalvaukseen. Niin myös useimmat homeet, mutta on joukko homeita, joilla on niin sanottu vaihtoehtojen oksidasi, alternatiivioksidaasi, jolloin jos on sellaista myrkkyä, joka estää mitokondrioita toimimasta ja tuottamasta ATP:tä, niin ne panee toisen vaihteen päälle. Niillä on vaihtoehto siihen. Kasveilla on myöskin tällaista, mutta bakteereilla ei ole, eikä puhumattakaan ihmisistä eikä muista nisäkkäistä. Ja nyt mä olen huomannut, että näissä rakennuksissa, joissa ihmiset voi oikein kunnosti, niin siellä on juuri näitä homeita, jotka tunnetaan alternatiivisen oksidaatin omistajiksi. Aspergillus-suku, erityisesti Aspergillus westerberg ja Aspergillus ocraceus ja Aspergillus carillosus. Ja sitten Penicillium expansum, Penicillium glaucum. Ja tämä alternatiivinen oksidaatio on kehittynyt maapallolla, ei sen suinkaan sen takia, että meillä oli biosiinillä käsiteltyjä rakennuksia, vaan sen takia, että maapallolla on alueita, joissa on vaikeaa elää ilman niin, että mitokondriat toimisi kunnolla. Eli on liian raju auringonsäteily tai liian kuuma, liian kuiva. Silloin solujen kalvot eivät pidä vaan happiradikaalit pääsee solun sisään ja aiheuttaa vaurioita. Nämä homeet, jotka ovat kilpailukykyisiä sellaisissa oloissa, siis kuivissa oloissa, kuumissa oloissa, myrkyllisissä oloissa, myrkyllisiä raskaita metalleja, niin ne tekevät sen tämän alternatiivisen oksidaasin turvin. Mä uskon, että jonkun ajan kuluttua meillä on varmaan yksi testi hometalojen diagnosointiin, eli siis me ei nyt päädy sellaisia hometaloja, koska ei siellä montaa hometaloa,
mutta ne, jotka siellä on oikein ilkeitä. Niin onkin, että pitää katsotaan, onko se onko se alternatiivisen oksidaasin omistama vai ei. No niin, mitäs nyt sanoo puheenjohtaja, kun mä lopetan? Ei aikaa. Mitä? Ihan aikaa. Jatkakaa vaan. Siinä oli se liikkeelle. Niin, sitten nämä kemikaalit. Meidän rakennukset on monta tällaista taloa tutkinut ja ottanut pyyhintänäytteet pöydältä tai pulpetista tai näin. Ja sitten huuhdamisen laboratoriossa ja katsomaan, onko se myrkyllinen siittiö, jota me tavallisesti käytetään siihen, koska siittiöt on niitä saa kaupasta, nimittäin maataloustuottajia vartenhan niitä tuotetaan noilla keinosiemenisemmillä niitä tarvitse kasvatella, ne on luontaisia terveiden eläinten tuottamia siittiöitä. Ja sitten se on sellainen hyvä puoli, että se siittiön häntä, joka pyörii kuin propelli, koska sen siittiön täytyy päästä uimaan sinne munasoluun. Niin se on samanlainen ontogenialtaan ja rakenteeltaan kuin nuo keuhkojen. Eli voi melkein yksi yhteen sanoa, että hei, tämä myrkky pysäytti tuon siittiön, sen häntä ei enää pyöri. Niin se sama myrkky, kun me hengitämme sen keuhkoihin, tai jos me hengitämme sen keuhkoihin, niin se pysäyttää nämä meidän ripset, jotka putsaavat keuhkoja. Josta seuraa se, että kaikki se mömpärä, joka olisi pitänyt ottaa ylös sieltä ja nielasta sinne suolistoon, jääkin sinne keuhkoihin. Ei ihme, että ylähengitysteiden infektiot on yleisiä juuri tämmöisissä rakennuksissa. Se voisi hyvin selittyä sillä, että ripsit ei toimi, siivous ei toimi, koska siellä on jotakin sellaista ainetta tai kemikaalia, joka pysäyttää ne ripsit. Se voi olla kemikaali, mutta se voi olla myöskin mikrobioja, esimerkiksi ketoglykosa tunnetaan sellaisista toksineista, jotka pysäyttää hyvin tehokkaasti keuhkojen ripset. Ja aika monta näistä siivousaineista, mä olen tutkinut siivousaineita, mutta vielä on isoja aika jäljellä, mutta olen tutkinut aika monta ja niissä on monta joukossa, jotka pysäyttää siittiä. Ja silloin että kun se pysäyttää siittiä, niin se voi ehkä myös pysäyttää meidän ripset siellä keuhkossa. No niin, näitä aineita nyt sitten. Tuossa on se, josta mä olen kaikkein eniten innoissa, niitä sanotaan niin, että joista mä olen oikein suuttunut. Että tällaista ainetta levitetään melkein jokaiseen kouluun ja päiväkotiin. Sitä on melkein kaikissa noissa pesy- ja puhdistuskemikaaleissa. Se on kostutin-aine. Sitä myydään usealla nimellä. Esimerkiksi kenapuoloiset ehkä eniten käytetty nimi. Sitten myöskin Bräe 35 ja Bräe 58 ja niitä monia nimiä. Sen rakenne on hyvin yksinkertainen. Se rakenne on sellainen, että tässä on etoksihymniä. Se on siis, niitä on 8 kappaletta tai sitten joskus 9 tai 10. Ja sitten on suoraketjuinen alkoholi täällä eeterisidoksella kiinni. Tämä sidos on, tämä molekyyli on erittäin tehokas kostutinmolekyyli. Se reagoi veden kanssa, se liukenee vain vähän veteen, noin 1%, liukenee veden kanssa sellaiseksi, että sen jälkeen se vesi kostuttaa pinnan. Paljon pienempi tilavuus nestettä tarvitaan sen pinnan kostuttamiseen, se leviää. Sitä se tarkoittaa se kostutin-aine. Ja niin ollen kuluu vähemmän pesuainetta. Sitten maaleiksi pannaan myös sen takia, että se maalikerros menee sujuvasti samalla litralla saadaan enemmän neliömetriä maalattua. Sitä pannaan myöskin betoniin ja kipsilöpyihin. Kipsilöpyissä ja betonissa sitä on paljon. Minä vähän aikaa ihmettelin, että minkä takia sitä sinne laitetaan. Mutta se on sen takia, että kun tämän molekyylin ominaisuus on se, että se hajottaa veden nanokokoisiksi pirstaleiksi. Ihan siis vesihän tässä lämpötilassa, kun se nyt on vaan, niin ei ole suinkaan yksi molekyyli, vaan se on semmoisia 500 tai 500 molekyyliryppäitä, jotka liikkuu tässä, mutta me ei nähdä niitä, kun on sellainen pieni. Niin se pirstaloi sen. Eli vesi muuttuu nanoaerosoliksi. Ja silloin se haihtuu paljon nopeammin siitä betonista.
Eli betonin kuivausaika lyhenee ihan merkittävästi. Se on jotain suuruusluokkaa 50%. Ja ruotsalaisessa betontekniikkirjassa tämä selitetään. Ja on sitä kirjallisuudessakin. Ja sitten samoin kipsillä. Kipsihän tehdään vesivelliä ja sitten se puhdistetaan muottien väliin ja sitten se pitää kuivaa. Se kuivamisaika saadaan lyhenemään reippaasti, kun pannaan setetaan. Mutta tämä aine on myöskin myrkyllinen. Se reagoi myöskin meidän solukalvojemme kanssa. Ja vieläpä niin spesifisesti, että se irrottaa sieltä kolesterolia. Kolesterolihan on meidän kaikkien solujemme oleellinen osa. Se jäykistää solukalvon, joka soluhan muuten olisi tämmöinen vetelä, kun päästämättä puhumatarkina. Niin se jämäköittää meidän, jos sitä on liikaa, niin sitten verisuonetkin jäykistyy. Mutta normaalisti joka ikisessä meidän solussa pitää olla tietty määrä kolesterolia solukalvossa, jotta se solukalvo toimisi. Ja tämä molekyyli reagoi spesifisesti, se on oikein patentoitukin kolesterolimäärityksen reagenssiksi. Sillä voidaan kudoksesta irrottaa kolesterolia ja katsoa paljonko siellä on. Mutta se on siis analyysitekniikka, mutta se on, jos me hengitämme, niin meidän keuhkoista aivan varmasti osa keuhkojen piirisoluista menee ihan häneksi. Niin ei sen jälkeen enää toimi. Ja sitten kun se tekee sitä nanoaerosolia, niin sen höyrypainehan on, molekyylipaine on 552, eli siinä höyrypainetta ei ole ollenkaan. Se on 1 millimetriä. Eli kun EU:ssahan on tämä, että sisätiloissa käytettävissä kemikaaleista, niin höyrypaine ei saa olla korkea. Silloin uskotaan, että se ihmiset ei altistu. Mutta tässäpä nyt on semmoinen kemikaali, ja niitä on muitakin, mutta tämän mä otin esille, koska se on erittäin hyvin tutkittu ja hirveän tehokas. Se hyvin pieni määrä tätä veteen sekoitettuna tuottaa nanoaerosoli, jota me emme näe, mutta jota me emme myöskään pysty ehkäisemään. Se menee meidän keuhkoihimme 100% varmuudella. Ja siellä se voi kiskoa irti kolesterolit solusta. Sitä ei kukaan vielä tutkinut, mutta labrassa tehty näin. Se on osoitettu, että näin tapahtuu. Eli se mobilisoi veden. Ja sitten se matkustaa itse siinä mukana. Ja esimerkiksi tämä se on tämä molekyyli, niin sitä 10 mikrogrammaa millilitrassa pysäyttää siittiöt kuin juna. Hyviä eläviä siittiöitä oli toisessa viikolla. Ja sitten mä panin tätä sinne laimennusaikaan. Ja mä pääsin 4000 kertaa laimennuksen ja pysäytti edelleen siittiöt. Joo. Sitten niitä on muitakin kosteusaineita. Mutta se ongelma on se, että nämä nanokokoiset pisarat, niin paitsi että ne levittää sitä ainetta itseään, joka voi olla hyvinkin haitallinen, mitä on paljon erilaisia, niitä on 6-70 erilaista olemassa, niin myöskin se tekee sen, että nämä homeiden myrkyt, jotka ovat hydrofobisia molekyylejä, niin missä mulla on homeiden myrkyt? Joo. Siis se on myös yksi faabeli, että homeiden toksinit olisivat itiöissä. Ja itiöitä laskemalla voitaisiin mitata paljonko siellä on toksisuutta. Näin ei ole. Maria Andersson on ottanut se ja se on julkaistukin, että ainakin ne homeet, mitkä rakennuksista löydetään, niin tähän asti sellaista homeita, joka ei tuottaisi nestemäisiä myrkkypäästöjä, niin ei ole. Tässä on käytetty ultraviolettilampua 360 nanometriä ja nähdään, että tämä on okreproksiinia fluorescoi sinisenä. Tämä home on hukannut siinä, nämä on rakkuloita, jotka on siis millimetriä kokoisia. Tai ainakin nyt 2 millimetriä. Ja pipetillä voidaan imeä pussi tyhjäksi. Se on tämmöinen kalvopussi, jonka tuo home on tuottanut. Ja jos sitten tulee koneellisen ilmanvaihdon turbulenssi tuohon kohtiin, niin se lähtee ja muodostaa aerosolin.
Ja sen genäpuolen kanssa sitten tulee sellainen nanoaerosoli, joka menee taatusti vielä keuhkorakkuloihin saakka. Mä oon tuossa kerätty koeputkeen, niin siinä näkee, että siinä muutama tipat, niin se fluoresoi siellä. Tuossa on sytotoksisuustestillä katsotaan, että miten myrkyllisiä ne nyt sitten on. Hyvin monet näitä homeiden myrkyistä on mitokondrioiden myrkkyjä. Eli ne estää meidän mitokondrioita, jotka on ne solujen energiakoneet, jotka tekee sen ATP, jonka avulla minäkin tässä nyt seison ja tekin käydään tuossa kohdalla. Niin sen ATP, se kemiallinen energia, se tuotetaan mitokondrioissa. Ja homeet, jotka nyt on pesiytynyt meidän näihin rakennuksiin, niin monet niistä tuottavat sellaisia toksineja, jotka pysäyttävät tämän mitokondrion energiatuoton. Se on tietysti kauhean fiksua, koska jos haluaa joku tappaa, niin energia aina kiinni, niin henkihän siitä lähtee. Mutta nämä alternatiivisen oksidaasin omistavat homeet ei ole moksiskaan näistä aineista. Ei kemiallisista mitokondrion inhibitorista, eikä myöskään näistä biologisista homeiden tuottamista. Eli tässä on mielenkiintoinen asia, että meidän rakennuksilla on pesiytynyt näitä mitokondrion myrkkyjä aakkeista ja niitä tuottavia homeita. Tuossa nähdään nämä samat rypsisysteemit, tässä on kissa vai koira keuhkossa ja Marianne katsonut, miten ne ripsit toimii siellä. Tuossa on siittiöistä kuva. Siittiöllä on häntä, ja tässä Mario on pitänyt sitä hännän tässä näette, että häntä näyttää ikään kuin, että olisi kaksi häntä. Jos se pyörii oikein vinasti, niin siitä näkyy, että se olisi ikään kuin kaksi. Yksihän se vaan on. Sitten jos se ei pyöri, niin sitten se on tuollainen suora verkko. Eli valokuvaistakin jo näkee hyvin, että nämä on siittiöt, jotka on eläväisiä, on menossa koko ajan, ja niiden häntä pyörii kuin propeli, ja nuo ei. Ja samalla tavalla toimii ne keuhkojen ripsit. Ja siittiöiden liike on mitokondrian ajamaa. Siittiö on tuossa pää ja sitten on häntä. Ja tuossa on siittiö ui. Tuolla se ui. Ja näkyy, kun siinä pyörii oikein vinhasti. Se on värjätty tuollaisella membraanikopotentiaalilla spesifisellä väriaineella, että me nähdään, että se pyörii. Siellä on mitokondriot. Nämä eivät pyöri. Ja mitokondriot, jotka pitäisi fluorisoida punaisena silloin, kun ne on oikein energoituja, niin ne fluorisoidaan keltaisena. Ja tämä loppuosa hännästä ei minkäänlaisesti. Eli nämä ovat kärsineet mitokondriovauriot, nuo ei. Tämmöisellä kaikilla kovasti eikä voi mitata. Sitten jos on sellaisia, useimmat soluthan eivät voi kauheasti, niin voi tietysti tutkia mikroskoopilla, miten ne solut voi. Solupuolella on aika helppo näkee, että tuossa on sianmuonaisepiteelisoluja ja tubuluksen muonaisepiteelisoluja, joilla näette, että niitä soluja vierestä kasvaa. Epiteelisuutena kasvaa vatoksi. Ja tässä niillä on käynyt huonosti. Suurin osa soluista on hajonnut ja ilmanut pois. Eli tämmöisiä mittauksia voi tehdä ja todeta toksisten aineiden läsnäoloja. Tässä on muutamia toksineja, mitä löytyy suomalaisista rakennuksista. Nikkelomykkeistä varjoitit tuottaa oikein häijyjä aineita. Ja sitten myös penikillium expansum. Penikillium expansum tunnetaan omenapatogeenina, lähinnä kirjallisuudessa pistää klikkaa Googlaan, penikillium expansum, niin se tulee hirveästi omenatorjuntajuttuja. Mutta se omenassa kasvavan expansumin myrkky on patuliini, eikä ollenkaan tämä ketoglobulosiini C, niin kuin tässä nähtiin tämä molekyyli. Penikillium expansum on hirveän myrkyllinen. Suomalaisissa rakennuksissa oleva penikillium expansum on hirveän myrkyllinen. Paljon myrkyllisempi kuin ne omenoissa kasvavat. Ja kaiken lisäksi se tuottaa useita eri myrkkyjä.
Näitä ei vielä kirjallisuudesta löydy. Yksi julkaisu, missä tämä on esitetty. Tämä on juuri se myrkky, joka pysäyttää esimerkiksi ne kirjat sieltä keuhkoista. Niin. Sitten tässä on yksi myrkky, jota aika yleisesti löytyy hometaloista. En usko, että se on mitenkään syyllinen niihin meidän oireisiin, koska sitä on hyvin vähän. Mutta kun massaspektrometrilla tarkkaan etsii, niin kyllä se sieltä löytyy. THL-OPYssä on paljon näitä etsijöitä löytynyt. Tässä on tämmöinen kostuttaja-aine. Näette, tässä on 2 hiiltä. Hiili, hiili, happi, hiili, hiili, happi. Tämmöinen molekyyli. Ja tuolla on se rasva-alkoholi. Tämä on se pahoinvointi. Sitten myöskin aerosolisoituna tekee sitä nanoaerosolia, jolloin me saamme sen keuhkoihimme, mitä ei ole muuten voi saada. Siis kostutuskemikaalin ja homemyrkyn läsnäolo, samanaikainen läsnäolo on oikein paha asia. Niin, tässä on sitten lopuksi muutamia iloisia kuvia siitä, miten hyvin monet eri homeet tuottaa myrkkyensä nesteenä. Neste pisarakytäinen hukkaan saattaa sisältää 100 kertaa enemmän myrkkyä kuin itiä. Ja maljassa, jos on kansi päällä, niin pysyy tuollaisena ehinä, mutta sitten jos ottaa kannan pois ja koneellinen ilmanvaihto pyörii, niin hyvin äkkiä lähtee sitten lentoon. Pirstoutuu ja lähtee lentoon. Ja tuossa näette, niitä tulee kuin hattilatteja. Nämä on kerätty nämä toksidit talteen ja sitten kun ne seuraavana aamuna katsoo, niin siellä on taas. Eli se on, nämä kasvaa ravintoalustoilla, että heillä on varaa tehdä vaikka padettavaa. Mutta rakennuksessa ei tietenkään ole. Tässä on vähän lähikuvia näistä myrkkyrakkuista. Eli koko tutkimus on hankkunut väärää puuta. Aina katsotaan niitä itiöitä. Ei ole sitä tärkeää. Tärkeää on myrkyt ja sitten niiden reaktiot sisällötiloissa olevien kemikaalien kanssa. Ja tuolla näette, että tuossa on Aspergilluksen itiöt on tuolla. Niitä on hirveän lähellä. Yksi Aspergillus Conidiofore voi tuottaa 1000 itiötä. Mutta siitä itiön kuroman kannattelusta se hukkaa myrkkykuppia tuossa. Ne on hyvin ohuita ja ei tarvitse kuin vähän, niin ne lähtee lentoon. Ja näille meidän keuhkot on ihan avuttomia. Ei nestepisaroita ei pysty niillä kirjoilla työntää minnekään. Nehän hajoaa ja leviää siihen. Vielä lisää herkullisia myrkkypisaroiden kuvia. Tuossa on yksi molekyyli, joka rakenne on selvitetty, mutta siis kaliumkanavan meidän soluihimme, munuaissoluihin ja vähän muihinkin. Eli sillä tavalla häiritsee meidän elämää. Ei ne mitokondrian myrkyt ole ainoat, vaan myös näitä. Ja siinä on tuo pekilomykäiksen myrkky, ylinitroksiini. Ja tuossa on ketoniumia. Mun mielestä niillä on maksiini, kun on kirjoittanut sitä. Maria Anne-Syö teki kirjoja. Ja sitten lopuksi on siellä muutakin. Nämä on pieniä näytteitä ilmanvaihtokanavasta, joka on puhdistettu juuri äskettäin. Ja kun minä panin sinne tuon hiilitannon pintaan, niin katsottiin, niin siellä on aivan hirveästi kaikenlaista hiukasta. Joo. Ei kai nyt ole kellot ylipäivät mitään otetaan. Eikö me ole vielä vartti tuntia? Mitä 2 tuntia? Vartti. Pitäisi kai sen. Niin. No, että mitä sitten nyt sitten seuraa? Meillä Suomessa on sellainen kyseenalainen maailmanennätys, että meillä on enemmän 7 erilaista autoimmuunisairautta kuin missään muussa kansassa. Siis laskettuna per uusia sairastuneita per 100 000 asukasta vuodessa, sitten tavallaan ihan lasketaan. Ja se on yksi meidän ongelmista. Työterveyslaitoksessahan on sellainen meininki menossa, että opettajat, jotka sairastuvat koulussa, niin niillä on päässä vikaan. Ja että onhan tässä näin monta opettajia, jotka sitten ei sairastuneet. Ja on Hämeenkylän koulussakin, jos ollaan aika kipeitä, niin
on siellä kuitenkin puolet opettajista, jotka eivät ole sairastuneet. Eli kysymys kuuluu siitä, että onko ihminen jotenkin erilainen, on se menneisyys erilainen, jonka seurauksena se sitten sairastuu helpommin näihin toksineihinkin. Ja kyllä se näin voi olla, koska meillä on näitä immuunisairauksia ylimäärin. Meillä on maailman korkein tyypin 1 diabetesfrekvenssi. Maailman korkein. 70-luvulla siihen sairastuttiin 15-vuotiaana, 18-vuotiaana. 80-luvulla siihen sairastuttiin 6-7-vuotiaana. Nyt siihen sairastutaan 1-vuotiaana. Ja vastasyntyneitäkin on syntynyt joka vuosi, joiden aina ei toimi edes synnytyksen jälkeen. Näinhän ei saa olla. Ne ovat autoimmuunisairauksia, joka tarkoittaa sitä, että meidän elimistö tuottaa vasta-aineita, joka tuhoaa meidän omia kudoksia. Ja tyypin 1 diabeteksessä se kysymys on tietysti aina ne beta-solut, jotka kuuluvat insuliinia, niin ne ovat tuhoutuneet. Ja kun meillä on muutamia elimiä aineista, yksi ainoa, siis beta-solut kyllä muissa aineista, mutta beta-solut ei. Ja sitten on myöskin muutamia kilpirauhasissa soluja, jotka eivät uusiudu ainakaan aikuisilla. Kilpirauhasen vajaatoiminta on yksi niitä sairauksia. Siis meidän vasta-aineet, joita luontainen immuunijärjestelmä, meidän luontainen immuunijärjestelmä käy meidän omien solujen kimppuun, hajottaa niitä ja sitten siinä syntyy niitä soluvaineja, jotka tulevat verenkiertoon, jolloin taas hankittu immuunijärjestelmä sanoo, että hei, täällä on tämmöinen proteiini, mitä me ei ennen nähty, sillä pitää tehdä vasta-ainetta. Ja kun meidän kudoksen soluja pääsee verenkiertoon, niin siitä seuraa sitten näitä autoimmuunisairauksia, koska ei meidän immuunijärjestelmä ymmärrä, miksi jonkun kudoksen jämät olisi meillä verenkierrossa. Vaan ne pitävät sitä vieraana ja tekevät sitä vasta-aineita. Sitten on tämä suolistosyndrooma, IBD, joka oli vielä 10 vuotta sitten keski-ikäisten 40- tai 50-vuotiaiden tauti. Suolistosyndrooma nyt se on teini-ikäisten tauti, samoin kuin Crohnin tauti. Meillä on näiden sairauksien frekvenssi suurempi kuin rajan takana. Sitä ei kukaan usko voimme silloin, kun Neuvostoliitto oli vielä voimissaan. Mutta 90-luvulla ja vielä 2000-luvulla on suomalaiset ja venäläiset tutkijat tehneet yhteistyötä. Minäkin olen siinä mukana jonkun verran. Tutkineet sillä karjalaisväestöllä, joka asuu rajan takana Lappeenranta, Joensuu korkeudella sillä puolella rajaa ja sitten meidän puolella rajaa 50 kilometriä rajasta molemmin puolin. Tutkittu kaikki lapset ja äidit ja tutkittu myöskin nämä geneettiset alttiudet, jotka pystytään nykyään tutkimaan. Niin, tyypin 1 diabeteksissa on 8-kertainen, siis 800% enemmän täällä Suomen puolella kuin Venäjän puolella. Ja se on sentään tauti, jota ei voi mitenkään väärin diagnosoida, koska sitä lähtee. Eikä ne muutenkaan ole, koska ne diagnoosit on nyt tehty sillä tavalla, että verinäytteet on kerätty ja ne on ajettu kaikki samalla koneella täällä Suomen maassa. Kurssi tai jollakin koneella analysoitu. Sama koskee kilpirauhasen vajaatoimintaa. Siinä on 6-kertainen ero. Sitten se koskee koivuja ja muitakin siitepölyallergioita. Sekin on meidän tällä puolella rajaa. Vaikka ne samat koivut kasvaisivat siellä Venäjän puolella, ne ovat samannäköisiä ja vaikka ovatkin samaa geneettistä alkuutta, niin eivät ne tee allergisiksi lapsia siellä toisella puolella rajaa. Ne tekevät vain meidän puolella rajaa. Jotain meillä on tapahtunut. Biologinen monimuotoisuus, niin kuin Ilkka Hanski sanoi, niin se on kallis asia ja meidän elimistö tarvitsee sitä pysyäkseen immunologisesti jäljissä, jos näin voi sanoa. Ja nyt meillä on käynyt niin, että me olemme tehneet tällä ympäristöllä jotain sellaista, missä me asumme ja elämme. Me olemme siivoneet kotimme steriileiksi sen sijaan, että me iloisesti toisimme sinne mutaa ja multaa ja kissaa ja koiraa ja sisälle. Ja nyt kun mä olen näitä kouluja tutkinut, niin se mikä minua hämmästyttää kaikkein eniten, siellä ei ole bakteereita.
siellä on 30 lasta siinä luokassa kaiken päivää. Ja kun mä tulin sinne sitten, kun me lähtiin kotiin, ja mä mittaan pyhittänä, että bakteerit on hukassa. Joku 1 pesäkin saattaa olla. Mennään toiseen kouluun, joka on 1,5 kilometrin päässä joka on verrokkikouluna, koska siellä opettajat ei valita. Ja se on tupaten täynnä niitä opettajia, jotka tulee sinne muualta. Ja tein saman jutun siellä. Siellä ei suinkaan lattiat ole niin puhtaita kuin siellä Hämeenkylässä. Siellä on väsymattoja lattialla, öljyä on aika runsaasti. Ilmeisesti siellä ei siivuta niin ahkerasti, kun siellä ei ole hissiä, niin ne siivoiskoneita ei kukaan jaksa kantaa sinne yläkertaan. Ne saa iloisesti elää siellä omissa pölyissään. Ne ovat terveitä ja siellä on ihan normaalit bakteerit, samat kuin meillä kotona. Elikkä niin se kai on, että se on näillä pimeillä toimenpiteillä ja materiaalivalinnoilla. Muuten noi mikrobitoksit tarttuu kuin pitkiä tervamuoviin. Niin on saatu aikaan se, että meidän mikrobimaailma, meidän ympäristöllä, koulussa on köyhtymä. Siellä ei ole enää ketään, joka pitäisi meidän immuunijärjestelmää hereillä. Silloin kun on kysymys lapsista, niin se on kauheata, koska se meillähän viedään heitä pääomaan. Kun sairastat tyypin 1 diabetista ja suolistosyndroomia ja diabetes, niin sen jälkeen tulee kauan paljon varaa aina ammattia, joka valitaan. Monet ammatit pitää nyt sen takia pois. Niin näin saa käydä. No niin. Tässä on vielä tämmöistä, että tuossa on mitattu yksi sellainen myrkky, joka kaaliumkanalia häiriköitsee. Tuossa on niitä mainittu useampiakin. Ja sitten immunotoksinen. No niin. Liian painokalvoja mulla. Tässä on, tämä on penicillium expansumi näitä myrkkypisaroita. Ne on noin isoja. No, kun pidetään kansi kiinni, että siinä ei tulla, niin ne kasvaa tämmöiseksi millimetrikokoiseksi. Ne näkee oikein hyvin siinä mailla. Hukkaa näitä vuorokaudeksi tämmöisen määrän. No niin.